Oppitunti 1. Hotellikokemus. Huomenna en malta odottaa, että pääsen tutustumaan tähän hotelliin. Mitä muuta pidät siinä? Henkilökunta on ystävällistä ja avuliasta, mikä on suuri ero. Olen samaa mieltä. Ystävällinen henkilökunta voi määrittää sävyn koko oleskelun ajan. Kyllä. Se todella parantaa kokemusta ja saa sinut tuntemaan olosi kotoisaksi. Lisäksi he ovat aina käytettävissä auttamaan kaikissa kysymyksissä tai tarpeissa. Täsmälleen. On rohkaisevaa tietää, että voit luottaa heihin saadaksesi tukea. Odotan innolla, että pääsen nauttimaan myös heidän tarjoamistaan mukavuuksista. Sama täällä. On aina mukavaa, kun on mukava paikka palata. Otetaan kaikki irti ajastamme siellä ja nautitaan kaikesta. Oppitunti 2. Uuden harrastuksen löytäminen. Ajattelen uuden harrastuksen aloittamista. Onko sinulla ehdotuksia? Täysin. On niin monia vaihtoehtoja tutkia. Se on jännittävää. Mitkä harrastukset mielestäsi sopisivat minulle? No, saatat nauttia valokuvaamisesta, se on loistava tapa vangita hetkiä. Olen aina ollut kiinnostunut valokuvauksesta. Mitä muuta suosittelet? Entä ruoanlaitto? Uusien reseptien kokeileminen on sekä käytännöllistä että hauskaa. Ruoanlaitto kuulostaa mahtavalta. Voisin ehdottomasti käyttää vähän harjoittelua keittiössä. Kyllä. Lisäksi on palkitsevaa nauttia luomistasi ruuista. Aion ehdottomasti kokeilla ruoanlaittoa. Kiitos ideoista. Oppitunti 3. Roadtripin suunnittelu. Hei, olen ajatellut lähteä reissulle. Onko ehdotuksia? Se kuulostaa hauskalta idealta. Minne aiot mennä? En ole vielä varma, mutta haluaisin tutustua joihinkin kansallispuistoihin. Hieno valinta. Ne tarjoavat upeat näkymät ja paljon ulkoilua. Täsmälleen. Haluan olla yhteydessä luontoon ja nauttia raikkaasta ilmasta. Mitä jos suunnittelet reitin, joka sisältää muutaman eri puiston? Se on upea idea. Se tekisi matkasta vielä ikimuistoisemman. Ja muista ottaa mukaan välipaloja matkaa varten. Täysin. Road trip-välipalat ovat välttämättömiä energian ylläpitämiseksi. Oppitunti 4. Ulkona syöminen. Kokeillaan sitä uutta paikkaa Main Streetillä päivälliselle. Hieno idea. Olen kuullut hyvää heidän ruokalistastaan. Tarvitsemmeko kuitenkin varauksen? Se voi olla hyvä idea, varsinkin jos se on suosittu. Katson heidän verkkosivuiltaan, voimmeko varata pöydän. Täydellinen. Haluaisin nauttia mukavan aterian siellä ilman odottelua. Kyllä. Se on loistava tapa hemmotella itseämme pitkän viikon jälkeen. En malta odottaa. Uusiin ravintoloihin tutustuminen on aina jännittävää. Varmista, että saamme varauksen vain varmuuden vuoksi. Oppitunti 5. Paikallisia kala- ja äyriäissuosituksia. Sinun pitäisi kokeilla paikallista mereneläviä, se on upeaa. Ai oikeesti. Mikä siinä on niin hienoa? Heidän merenelävien tuoreus on vertaansa vailla, ja maut ovat uskomattomia.
Se kuulostaa hämmästyttävältä. Onko jotain tiettyä ruokaa, jota minun pitäisi kokeilla? Kyllä. Sinun täytyy ehdottomasti kokeilla heidän rapukakkujaan. Ne ovat paikallisia suosikkeja. Rapukakut kuulostaa herkulliselta. Tilaa ne varmasti. Et tule pettymään. Niissä on täydellinen maku ja rakenne tasapainossa. Tulee nälkä pelkästä ajatuksesta. Suunnitellaanpa vierailu pian, siitä tulee ihana kokemus. Oppitunti 6. Pyhiinvaeltajien historiallinen konteksti. Kuningas sai tietää, missä he olivat, ja yritti saada heidät pidättämään. Se on mielenkiintoista. Mitä pyhiinvaeltajille tapahtui seuraavaksi? He ajattelivat toista suunnitelmaa paeta kuninkaan käsistä. On kiehtovaa, kuinka päättäväisesti he etsivät vapautta. Kyllä. Pyhiinvaeltajien johtajilla, kuten William Bradfordilla, oli ratkaiseva rooli heidän matkallaan. Ihailen heidän rohkeuttaan ja sinnikkyyttään vastoinkäymisissä. Täysin. Heidän kokemuksensa muovasivat monien tulevaisuutta. On tärkeää muistaa nämä historialliset tapahtumat ja niiden merkitys. Ehdottomasti. Historian ymmärtäminen auttaa meitä arvostamaan vapauksiamme nykyään. Oppitunti 7. Perhedynamiikan ymmärtäminen. Hän on väärässä, hänen vanhempansa rakastavat häntä yhtä paljon kuin aina. Se on vahva väite. On tärkeää vakuuttaa hänelle tästä rakkaudesta. Kyllä, he eivät eroa hänen takiaan, se on erillinen asia. Lasten on joskus vaikea ymmärtää sitä. Täsmälleen. Viestintä on avainasemassa, jotta he tuntevat olonsa turvalliseksi. Täysin. Heidän täytyy tietää, että heidän vanhempiensa rakkaus pysyy ennallaan. On tärkeää korostaa, että perhedynamiikka voi olla monimutkaista. Varmasti. Tuki ja ymmärrys ovat välttämättömiä tällaisina aikoina. Kannustetaan häntä puhumaan tunteistaan avoimesti. Oppitunti 8. Henkeä salpaava Machu Picchu. No, vierailin Machu Picchussa Perussa, ja se oli aivan henkeä salpaava. Vau! Se kuulostaa uskomattomalta. Mikä oli sinun suosikkiosasi siinä? Näkymä ylhäältä oli upea, voit nähdä koko laakson alla. Voin vain kuvitella, kuinka kaunista sen on täytynyt olla. Kävelitkö siellä? Kyllä, otin Inka Trailin, joka oli haastava mutta niin palkitseva. Se kuulostaa seikkailulta. Kauanko vaellus kesti? Se kesti noin 4 päivää, mutta jokainen päivä tarjosi jotain ainutlaatuista. Veikkaan, että maisemat muuttuivat dramaattisesti matkan varrella. Täysin. Rehevistä metsistä kalliovuorille se oli kuin erilainen maailma. Oppitunti 9. Majoitusvalinnat. Myös majoitusvaihtoehtoja on paljon. Ehdottomasti. Voimme etsiä viihtyisiä mökkejä, jos se kuulostaa hyvältä. Rakastan ajatusta asua mökissä luonnon ympäröimänä. Se olisi niin rauhallista, kaukana kaupungin melusta. Lisäksi voimme nauttia ulkoilusta ollessamme siellä. Täsmälleen. Patikointi ja alueen tutkiminen olisi niin hauskaa. Voin jo kuvitella kauniit näkymät mökistä. Minä myös.
Se on kuin täydellinen pieni pakopaikka. Aloitetaan heti hyvien vaihtoehtojen etsiminen. Oppitunti 10. Tylsyyden ymmärtäminen. Jos jokin on tylsää, se ei ole terävä tai terävä, eikö niin? Täsmälleen. Tylsä veitsi ei leikkaa leipää tehokkaasti. Se on loistava esimerkki. On turhauttavaa, kun työkalut eivät ole hyvässä kunnossa. Kyllä. On tärkeää säilyttää keittiötyökalumme turvallisuuden ja tehokkuuden vuoksi. Ehdottomasti. Terävä veitsi tekee ruoanlaitosta paljon helpompaa ja nautinnollisempaa. Olen samaa mieltä. Onko sinulla vinkkejä veitsen pitämiseen terävinä? Säännöllinen hionta ja satunnainen teroitus voivat vaikuttaa paljon. Hyvä tietää. Pidän keittiövälineistäni parempaa huolta. Se on vaivan arvoista mukavuuden vuoksi. Oppitunti 11. Loistavien vaihtoehtojen löytäminen. Toivon, että löydän tänään markkinoilta hyviä vaihtoehtoja. Olen varma, että löydät täydelliset ainekset resepteihisi. Kiitos. Odotan innolla, mitä tuoretuotteita heillä on. Kauden hedelmät ja vihannekset voivat todella inspiroida ruoanlaitossa. Täysin. Tykkään kokeilla uusia makuja ja yhdistelmiä. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä ruokia, joita haluat tehdä? Ajattelen tuoretta salaattia tai kenties paistinpannua. Kuulostaa herkulliselta. Tuoreet ainesosat tekevät niistä entistä parempia. En malta odottaa, että pääsen alkuun. Mennään yhdessä torille. Oppitunti 12. Huonoista tavoista luopuminen. Huomaan, että lopetan huonot tottumukset vähitellen. Se on hyvä lähestymistapa. Se voi olla vaikeaa muuttaa yhdessä yössä. Täsmälleen. Työskentelen vain päivä kerrallaan edistykseni. Johdonmukaisuus on tärkeintä. Pienet muutokset voivat johtaa suuriin parannuksiin. Kyllä, keskityn yhteen tapaan kerrallaan välttääkseni ylikuormitusta. Se on fiksua. On tärkeää asettaa itsellesi realistisia tavoitteita. Olen samaa mieltä. Pienten voittojen juhliminen pitää minut motivoituneena. Täysin. Jokainen askel eteenpäin on askel oikeaan suuntaan. Olen iloinen, että saan tukeasi tällä matkalla. Oppitunti 13. Leipomotarvikekauppa. Kyllä, keskustassa on leipomokauppa. Heillä on kaikki mitä tarvitset. Se kuulostaa täydelliseltä. Millaisia tavaroita he myyvät? Heillä on leivontatyökaluja, ainesosia ja jopa koristetarvikkeita. Vau! Sen täytyy olla unelma jokaiselle, joka rakastaa leipomista. Täysin. Löydät ainutlaatuisia tuotteita, joita ei ole saatavilla tavallisista liikkeistä. Haluaisin tarkistaa sen. Luuletko, että heillä on myös erikoistuotteita? Kyllä, niissä on usein vaikea löytää ainesosia tiettyihin resepteihin. Se on upeaa. On aina mukavaa, kun on erilaisia vaihtoehtoja. Suunnitellaan vierailu pian, jotta voit tutustua siihen. Oppitunti 14. Normanin rakkaus ulkoilmaa kohtaan. He asuivat lähellä järviä, jokia ja metsiä. Se kuulostaa kauniilta.
Sen on täytynyt olla loistava kasvuympäristö. Kyllä, nuorena miehenä Norman rakasti ulkoilua ja vietti paljon aikaa tutkimiseen. Ymmärrän miksi. Luonto tarjoaa niin paljon seikkailuja ja kokemuksia. Täsmälleen. Hänestä tuli intohimoinen puolestapuhuja näiden luonnontilojen säilyttämiseksi. Se on inspiroivaa. On tärkeää suojella ympäristöämme tuleville sukupolville. Täysin. Hänen rakkautensa luontoon sai hänet tekemään myönteisiä vaikutuksia. Ihailen ihmisiä, jotka omistavat elämänsä ympäristöasioihin. Minä myös. On tärkeää arvostaa planeettamme ja pitää siitä huolta. Oppitunti 15. Mystiset vesiputoukset. Mahtavista vesiputouksista kohoava sumu on todella lumoava. Kuulostaa maagiselta. Rakastan, kuinka luonto voi luoda niin kauniita nähtävyyksiä. Kyllä, näihin vesiputouksiin liittyy monia legendoja ja tarinoita. Todella. Haluaisin kuulla joitain noista tarinoista. Jokaisella vesiputouksella on ainutlaatuinen historiansa ja kansanperinne, joka lisää sen viehätysvoimaa. Se on kiehtovaa. Se tekee vierailusta heillä entistä erikoisempaa. Täysin. Se on kuin astuisi maailmaan, joka on täynnä ihmeitä. En malta odottaa, että pääsen kokemaan sen itse. Suunnitellaan yhdessä matka nähdäksemme vesiputouksia. Oppitunti 16. Etätyön edut. Täysin. Lisäksi se säästää työmatka-aikaa ja vähentää stressitasoa. Se on kotityöskentelyn merkittävä etu. Kyllä, se mahdollistaa paremman työn ja yksityiselämän tasapainon, mikä on niin tärkeää. Olen samaa mieltä. Se antaa ihmisille enemmän aikaa keskittyä henkilökohtaiseen elämäänsä. Täsmälleen. Ja se voi myös lisätä tuottavuutta. Ehdottomasti. Ihmiset viihtyvät usein omassa tilassaan. On mielenkiintoista, kuinka etätyö on muuttanut näkemystämme työpaikoista. Kyllä, se on avannut uusia mahdollisuuksia monille yksilöille. Toivottavasti tämä trendi jatkaa kasvuaan myös tulevaisuudessa. Oppitunti 17. Jamaikan perintö. Yksi näistä saarista on Jamaika, joka sijaitsee Kuuban eteläpuolella. Jamaikalla on niin rikas kulttuuri. Mitä voit kertoa minulle siitä? Suurin osa jamaikalaisista on saarelle tuotujen afrikkalaisten orjien jälkeläisiä. Se on mielenkiintoista. Heidän historiansa on muokannut elävää kulttuuria, jota näemme nykyään. Täysin. Musiikki, ruoka ja perinteet ovat kaikki vaikuttaneet tuosta perinnöstä. Rakastan reggae-musiikkia. Se heijastaa Jamaikan kansan henkeä ja joustavuutta. Kyllä, ja ruoka on myös uskomatonta. Mausteinen ja täynnä makua. Haluaisin joskus käydä Jamaikalla ja kokea sen omakohtaisesti. Suunnitellaan matka. Olisi mahtavaa uppoutua siihen kulttuuriin. Oppitunti 18. Puistoon tutustuminen. Tämä puisto kattaa 1,5 miljoonaa hehtaaria, mikä on aivan valtava. Vau! Se on uskomaton määrä tutkittavaa maata. Mitä sieltä löytyy? Se on koti noin 300 eri linnulle
joten se on lintuharrastajien paratiisi. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Haluaisin nähdä eri lajit luonnollisessa elinympäristössään. Kyllä. Luonnon monimuotoisuus on yksi puiston suurimmista nähtävyyksistä. Voin kuvitella, kuinka kaunista niiden lentämistä voi olla. Täysin. Se on myös loistava paikka patikoida ja nauttia luonnosta. Haluaisin käydä siellä patikoimassa ja kokea kaiken sen kauneuden omakohtaisesti. Suunnitellaan matka. Olen varma, että se olisi unohtumaton seikkailu. Oppitunti 19. Jäsenedut. Meidän tulee pitää silmällä sitä jäsensopimusta, josta keskustelimme. Ehdottomasti. Se voisi säästää paljon rahaa toiminnassa ja tapahtumissa. Kyllä, ja meidän pitäisi myös tarkistaa, sisältääkö jäsenyys erityisetuja. Se on hieno idea. Alennukset tapahtumista tekisivät siitä vielä kannattavamman. Täsmälleen. Lisäksi on aina mukavaa olla osa yhteisöä. Olen samaa mieltä. On jännittävää tavata uusia ihmisiä, joilla on samanlaiset kiinnostuksen kohteet. Ja se voi avata mahdollisuuksia uusiin aktiviteetteihin ja kokemuksiin. Kyllä. Tehdään tutkimusta ja katsotaan, mitä vaihtoehtoja on tarjolla. Odotan innolla, että pääsen hyödyntämään näitä etuja yhdessä. Oppitunti 20. Rakentava palaute. Mielestäni meillä menee hyvin, mutta meillä on muutamia alueita, joita voimme parantaa. Olen kaikki korvat. Ole hyvä ja jaa ajatuksesi. No, huomasin, että voisimme hieman parantaa viestintämenetelmiämme. Se on hyvä pointti. Selkeä viestintä on tiimityöskentelyn edellytys. Täsmälleen. Se auttaa meitä työskentelemään tehokkaammin ja välttämään väärinkäsityksiä. Ehdottomasti. Mitä muita ehdotuksia sinulla on mielessä? Mielestäni meidän pitäisi myös asettaa tarkempia tavoitteita projekteillemme. Se on hieno idea. Selkeät tavoitteet pitävät meidät keskittyneinä. Olen iloinen, että olemme samoilla linjoilla tässä asiassa. Oppitunti 21. Tekniset saavutukset. Ilmeisesti 1900-luvun lopulla nähtiin hämmästyttäviä saavutuksia tekniikan alalla. Kyllä, se oli merkittävää aikaa innovaatioille ja teknologialle. Uskon, että on erittäin mielenkiintoista katsoa taaksepäin näitä edistysaskeleita. Täysin. Monet näistä innovaatioista ovat muokanneet nykymaailmaamme. Suunnitelmat olivat todella uraauurtavia pilvenpiirtäjistä siltoihin. Äläkä unohda kuljetusta, kehitys tällä alalla oli merkittävää. Kyllä. Suurnopeusjunien ja kehittyneiden lentokoneiden käyttöönotto muutti matkustamista. On mielenkiintoista nähdä, kuinka tekniikka on kehittynyt vuosikymmenten aikana. Olen samaa mieltä. Tutkitaanpa joitain näistä saavutuksista yksityiskohtaisemmin. Oppitunti 22. Nopeat kodin päivitykset. Minulla on ehdotuksia nopeaan kodin päivitykseen, jos olet kiinnostunut. Täysin. Etsin jatkuvasti tapoja parantaa tilaani. Koristepeilien lisääminen voi tehdä huoneesta suuremman ja kirkkaamman. Se on hieno idea. Peilit todella luovat illuusion lisätilasta. Kyllä.
Ne heijastavat valoa ja voivat parantaa yleistä sisustusta. Rakastan sitä. Mitä muita päivityksiä suosittelette? Voit myös harkita valaisimien vaihtamista tuoreen ilmeen saamiseksi. Se kuulostaa yksinkertaiselta, mutta tehokkaalta. Haluaisin modernisoida valaistukseni. Pienillä muutoksilla voi olla suuri ero siihen, miltä huone tuntuu. Oppitunti 23. Alkuperän löytäminen. Olen kotoisin Kanadasta. Entä sinä? Olen kotoisin Yhdysvalloista. On hienoa tavata joku Kanadasta. Kyllä. Mitä pidät asumisesta Yhdysvalloissa verrattuna Kanadaan? Nautin siitä. Jokaisella paikkakunnalla on ainutlaatuinen viehätys ja kulttuuri. Täysin. Rakastan monimuotoisuutta molemmissa maissa. Kyllä. On mielenkiintoista nähdä yhtäläisyyksiä ja eroja. Vierailetko usein Kanadassa? Yritän. Siellä on niin monia kauniita paikkoja tutkittavaksi. Olen samaa mieltä. Kanada on täynnä henkeä salpaavia maisemia ja ystävällisiä ihmisiä. Oppitunti 24. Keittiösi järjestäminen. Pidä keittiösi siistinä merkitsemällä ja luokittelemalla kaikki. Se on hieno vinkki. Järjestely tekee ruoanlaitosta niin paljon helpompaa. Täsmälleen. Se auttaa sinua löytämään tarvitsemasi nopeasti ruoanlaiton aikana. Pidän ajatuksesta käyttää säilytysastioita ruokailuvälineille ja ainesosille. Kyllä. Ne voivat auttaa pitämään kaiken siistinä ja saatavilla. Lisäksi se näyttää visuaalisesti houkuttelevalta, kun kaikki on järjestetty. Täysin. Hyvin järjestetty keittiö voi inspiroida luovuutta ruoanlaitossa. Aloitan ehdottomasti keittiöni leikkaamisen ja järjestämisen tänä viikonloppuna. Kuulostaa tuottavalta suunnitelmalta. Kerro, kuinka se menee. Oppitunti 25. Ajanhallintastrategiat. Suunnittelijan avulla voit priorisoida tehtäviä ja hallita aikaasi paremmin. Joo, se on hyvä idea. Tarvitsen jotain, joka pitää minut raiteilla. Se on loistava tapa visualisoida viikkosi ja pysyä järjestyksessä. Olen samaa mieltä. Unohdan usein tehtävät ilman selkeää suunnitelmaa. Tiettyjen tavoitteiden asettaminen jokaiselle päivälle voi myös olla suuri ero. Kyllä. Se antaa sinulle onnistumisen tunteen, kun tarkistat asioita. Aion kokeilla. Uskon, että se todella auttaa minua tuntemaan hallinnan. Se on henki. Pidetään toisiamme vastuussa tavoitteistamme. Täysin. Voimme motivoida toisiamme pysymään keskittyneinä. Oppitunti 26. 2 viikon suunnittelu. Aion jäädä 2 viikoksi. Haluan tutkia niin paljon kuin voin. Se kuulostaa fantastiselta. Sinulla on runsaasti aikaa nähdä kaikki. Täsmälleen. Haluan kokea sekä suosittuja nähtävyyksiä että piilotettuja helmiä. Se on loistava lähestymistapa. Turistikohteiden lisäksi on niin paljon nähtävää. Kyllä. Odotan innolla, että pääsen uppoutumaan paikalliseen kulttuuriin. Se on paras tapa todella arvostaa paikkaa. Varmistan, että kokeilen paikallista ruokaa ja tapaan uusia ihmisiä.
Ehdottomasti. Nämä kokemukset tekevät matkastasi unohtumattoman. En malta odottaa, että pääsen jakamaan seikkailuni kanssasi palattuani. Oppitunti 27. Pelon voittaminen. Täysin. On hämmästyttävää, mitä voimme saavuttaa, kun voitamme pelon. Kyllä, pelko voi estää meitä saavuttamasta täyttä potentiaaliamme. Olen oppinut, että pelkojemme kohtaaminen johtaa usein kasvuun ja uusiin mahdollisuuksiin. Täsmälleen. Vaatii rohkeutta astua pois mukavuusalueeltamme. Jokainen pieni askel voi johtaa merkittäviin muutoksiin elämässämme. Olen samaa mieltä. Näiden pienten voittojen juhliminen on välttämätöntä motivaation kannalta. Kyllä. Se muistuttaa meitä siitä, että pystymme paljon enemmän kuin uskommekaan. Jatkakaamme toistemme työntämistä voittaaksemme pelkomme yhdessä. Ehdottomasti. Olen innoissani siitä, mitä on edessämme, kun otamme nämä askeleet. Oppitunti 28. Kysymyksiin vastaaminen. Toki voin auttaa sinua. Mitä erityiskysymyksiä sinulla on? Olen utelias, mikä on paras tapa aloittaa uusi projekti? Se on hieno kysymys. Suosittelen hahmottelemaan ensin tavoitteesi. Se kuulostaa hyödylliseltä. Selkeät tavoitteet voivat ohjata prosessia. Täsmälleen. Se auttaa sinua pysymään keskittyneenä ja järjestyksessä alusta alkaen. Mitä muuta minun pitäisi ottaa huomioon aloittaessani? Aiheen perusteellinen tutkiminen antaa sinulle vankan perustan. Tuossa on järkeä. Haluan varmistaa, että olen hyvin perillä. Älä myöskään epäröi ottaa yhteyttä saadaksesi tukea tai palautetta. Oppitunti 29. Joulupukin alkuperä. Sen alta myös Pohjois-Euroopassa joulupukin idea sai alkunsa. Se on kiehtovaa. En tiennyt, että sillä on niin historialliset juuret. Kyllä. Pyhän Nikolauksen legendat vaikuttivat nykyaikaiseen joulupukin kuvaan. Rakastan sitä, kuinka kansanperinne kehittyy ajan myötä luomaan tällaisia rakastettuja hahmoja. Täsmälleen. On mielenkiintoista nähdä, kuinka eri kulttuurit viettävät lomaa. Kyllä. Jokainen perinne lisää juhlaan ainutlaatuista makuaan. Nautin näiden tarinoiden alkuperästä ja siitä, miten ne muokkaavat juhliamme. Minä myös. Se syventää arvostustamme lomaa kohtaan. Tutkitaan lisää lomaperinteitä ympäri maailmaa. Oppitunti 30. Isoäitien kunnioittaminen. Isoäidit ovat minulle hyvin arvokkaita, niillä on erityinen paikka sydämessäni. Olen täysin samaa mieltä. Heillä on usein niin paljon viisautta jaettavana. Kyllä. Joskus vain heidän tekemänsä yksinkertaiset asiat merkitsevät eniten. Täysin. Heidän tarinansa ja rakkautensa luovat kestäviä muistoja. Arvostan aikaa, jonka vietän isoäitini kanssa. Hänellä on niin lempeä henki. Se on kaunista. On ihanaa saada tuo yhteys. Opin usein hänen kokemuksistaan arvokkaita elämän opetuksia. Kyllä. Isoäideillä on usein ainutlaatuinen näkökulma elämään. Muistakaa arvostaa isoäitejämme niin kauan kuin voimme. Oppitunti 31. Matkasuunnitelmat.
Sain kaiken tarvitsemani tiedon matkastamme. Se on hienoa. Mikä on sitten seuraava askel? Menen eteenpäin ja varaan hotellin, mutta entä lennot? Meidän tulee ehdottomasti etsiä parhaat tarjoukset verkosta. Hyvä idea. Onko sinulla mieluummin verkkosivustoja lentojen etsimiseen? Yleensä käyn muutamalla sivustolla vertaillakseni hintoja ennen päätöksentekoa. Tuossa on järkeä. On viisasta tutkia erilaisia vaihtoehtoja. Aivan, ja olen huomannut, että joustavuuspäivämäärien kanssa voi säästää paljon rahaa. Täysin. Pidän sen mielessä, kun etsin lippujamme. Oppitunti 32. Varausvinkkejä. Ehdottomasti arvostelujen tarkistaminen ennen varausta on välttämätöntä. Olen täysin samaa mieltä. He voivat paljastaa niin paljon paikasta. Onko sinulla koskaan ollut huonoja kokemuksia, koska et tarkistanut arvosteluja? Kyllä, kerran varasin hotellin, joka näytti hyvältä verkossa, mutta oli todellisuudessa kauhea. Sen on täytynyt olla turhauttavaa. Mitä tapahtui? Kuvat olivat vanhentuneita ja palvelu oli kauheaa. Se on arvokas opetus. Nyt tarkistat aina ensin, eikö niin? Täysin. Se auttaa välttämään pettymyksiä matkojen aikana. Varmistan, että teen samoin tulevalla matkalamme. Oppitunti 33. Saumaton vuorovaikutus. Olen huomannut, että tekniikka on merkittävästi helpottanut viestintäämme. Kyllä, vuorovaikutuksen tekeminen saumattomammaksi todella parantaa jokapäiväistä elämäämme. Ja sen avulla voimme olla yhteydessä ihmisiin kaikkialta maailmasta välittömästi. Täsmälleen. On hämmästyttävää, kuinka nopeasti voimme jakaa ideoita ja tietoa. Ihmettelen usein, kuinka erilaista elämä oli ennen kaikkea tätä tekniikkaa. Minä myös. On vaikea kuvitella odottavan viikkoja kirjeen saapumista. Eikö? Nyt voimme saada vastaukset sekunneissa. On todella hämmästyttävää, kuinka pitkälle olemme päässeet näin lyhyessä ajassa. Odotan innolla, mitä tulevaisuus tuo tullessaan viestinnässä. Oppitunti 34. Kokoussuunnitelmat. Entä ensi keskiviikkona kello 14 tapaamiseemme? Se toimii minulle täydellisesti. Missä se pitäisi olla? Ajattelin, että voisimme tavata siinä kodikkaassa keskustan kahvilassa. Se kuulostaa ihanalta. Heidän kahvinsa on fantastinen ja tunnelma on loistava. Täsmälleen. Se on hyvä paikka tuottavalle keskustelulle. Lisäksi voimme rentoutua ja nauttia välipaloja puhuessamme. Se on paras osa. Tuon esityslistan, jotta pysymme raiteilla. Hieno idea. Teen myös muistiinpanoja osallistumista varten. Täydellinen. Odotan tapaamistamme.